Seuraava kappale. En tiedä, no vähän kertoo ja sitten se mistä ehkä omistettukin tuolle meikäläisen suosikkiministerille Paula Risikolle. Että annetaan Paulalle pienet uploadit. Hyvä. Tää on varmaan tää tupakkalaki, että täällä ei saa enää polttaa tupakkaa, niin jotain sen tekosia. No Hyssälän kanssa tän miettinyt saatanan tarkkaan. Tämän kappaleen nimi on Paula. Kiitos Paula Risikko, että teet maailmasta paremman.